Heippa! Tänään on päivä 17 meidän yhteisellä matkalla Rick Warrenin tavoitteena elämä kirjan parissa. Ja meidän otsikkona on paikka, johon kuulua. Jumala kutsuu meistä jokaista uskomaan häneen, mutta hänen kutsunsa ei pääty siihen, vaan hän kutsuu meitä myös elämään hänen perheensä eli seurakunnan yhteydessä. Uskoa ei siis ole tarkoitettu yksin elettäväksi tai koettavaksi, vaan yhdessä jaettavaksi. Ei miksikään yksilösuoritukseksi, vaan joukkuelajiksi. Tämä toteutuu parhaiten seurakunnassa, kun me yhdessä tsempataan toisiamme yhteisellä uskon ja elämän tiellä. Warren toteaa tuossa kirjassaan, että Uusi testamentti ei oikeastaan tunne muunlaista seurakuntaa kuin yhteen kokoontuvan seurakunnan. Ja tähän viittaa myös kreikan kielen sana ekleesia, siihen kokoontuvaan yhteiseen seurakuntaan. Meidän seurakunnan mallit löytyy suoraan Raamatusta. Siellä apostolien tekojen toisessa luvussa kerrotaan siitä, miten uskovat tuli yhteen rukoilemaan, murtamaan leipää ja että miten kaikki oli heille yhteistä. Toisaalta Jeesus puhuu siitä, että rakkaus on yksi tärkeimmistä seurakunnan ominaisuuksista. Hän toivoo, että hänen seuraajansa tunnistettaisiin nimenomaan keskinäisestä rakkaudesta. Siitä, että me ollaan erilaisina myöskin yhdessä. Kirjassa galatalaisille todetaan, että ei ole väliä, oletko juutalainen vai kreikkalainen, orja vai vapaa, sillä Jeesuksessa Kristuksessa me kaikki ollaan yksi. Tämä on meille kristityille kasvun paikka ja haaste, se että me opetellaan rakastamaan eri tavalla syntisiä, epätäydellisiä ihmisiä. Jumala kutsuu meitä nimittäin rakastaa todellisia ihmisiä, eikä mitään ideaaleja. Niitä todellisia ihmisiä, jotka löytyy sieltä omasta seurakunnasta. Täydelliseksi jokainen meistä tulee vasta taivaassa. Silloin kun me luetaan Raamattua, niin viimeistään silloin me tullaan tietoiseksi siitä, että kukaan meistä ei pysty täysin noudattaa Jumalan tahtoa. Kenenkään meidän elämä ei ole niin täydellistä. Ainoastaan Jeesus on siihen pystynyt. Ja sen takia hänen piti kuolla meidän puolesta ristillä, että meidän ei tarvitsisi. Meillä kuitenkin säilyy kiusaus toisten tuomitsemiseen. Siihen, että me fariseusten tavoin halutaan olla oikeassa ja noudattaa lakia, eli ollaan lakihenkisiä. Tai sitten myöskin lahkolaisuuteen, eli siihen, että me ajatellaan, että meillä on hallussa se oikea evankeliumin tulkinta ja paras uskon tulkinta. Ja että sillä perusteella meillä on kiusaus myöskin jättää meidän seurakunnan kokoontumiset. Jumala kuitenkin tuomitsee kaikki näistä edellisistä, niin tuomitsemisen, lakihenkisyyden kuin myöskin lahkolaisuuden. Paavali kirjoittaa kirjassa hebrealaisille näin, että älkää jättäkö teidän seurakunnan yhteisiä kokoontumisia, vaikka jotkut niin on tehnyt. Tämä on ihmisen suojaksi tarkoitettu, tämä kehotus. Silloin kun me ollaan yksin, kun me ei olla seurakunnan yhteydessä, niin meidän on paljon helpompi erkaantua Jumalasta. Toisaalta Jumala lupaa nimenomaan, että hän rakentaa seurakuntaa, eikä yksittäistä uskovaa. Hän sanoo, että hän antaa hengen ilmetä itse kussakin erityisellä tavalla yhteiseksi hyödyksi, eli seurakunnan hyödyksi. Meidän hengellinen kasvu ei siis perustu siihen pelkästään, että miten paljon me luetaan Raamattua, tai miten paljon me rukoillaan, miten paljon opetusta me kuunnellaan, tai miten hyvää se on, vaan siihen, että miten sitoutuneita me ollaan Jumalan seurakuntaan, Jumalan perheeseen. Sillä ei oikeastaan mitään väliä, paljonko me tiedetään Raamatusta tai mitä Pyhän Hengen lahjoja meillä on käytössä. Jos me epäonnistutaan siinä tärkeimmässä, eli rakastamisessa, siinä rakkaudessa, jota nimenomaan seurakunnan tulisi heijastaa. Kirjassa Efesolaisille todetaan, että Kristus liittää yhteen koko ruumiin.
ja pitää sitä koossa kaikkien jäsenteiden avulla kunkin jäsenen toimiessa oman tehtävänsä mukaan. Ja näin ruumis kasvaa ja rakentuu rakkaudessa. Meidän lahjat ja meidän koko elämä on tarkoitettu yhteydessä elettäviksi ja jaettaviksi. Ja silloin kun me tuodaan ne meidän seurakuntaan, niin me voidaan parhaiten toteuttaa sitä tarkoitusta, joka Jumalalla on niille meidän lahjoille ja koko meidän elämälle. Siunausta sinun päivään.